Look, we'll come in. The locust. Thank you.
quiser. Después lo a mí me voy a colar. No, go home, Bella. Satanás. Fuck you.
Mas eu tô tudo na minha casa, cadê o meu cacau? Então, você me tem que inventar, Yarka. Me tem que inventar, não, fala um negócio aí, não é qualquer um. Eu também tô olhando muito minha cara, muito perfeito. Eu sei, eu também tenho que inventar, Yarka. Eu tô olhando minha cara, muito perfeito. Eu não comendo, eu tenho minha cara, eu tenho perfeito. Perfeito. Ehi, ti ho detto. Ma non so che stai, che non vedo perché non vuoi che muoia, che muoia, muoia. Non è mai che muoia, che muoia, muoia. Ik heb het zo weer gehad. Man. Kiitos, Jussi Raidista. Ihan jees. Ah, mi sono detto poco allora.
Ήταν τον Super Trooper Raccoon. Jatkan nyt oille oikeastaan. Joo, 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 terve Jussi. Samurai pelle. Clone. No, tämä on todennut saa, todennut saa päästä.
No, Hadi yapalım, hadi bakalım işte. Otat. Niin, mistä vielä? Niin, mistä koko konttoria vielä? Et nyt pääse. Niin mä oon jalassa, niin mitä mä oon. Mä oon syystä, että palaa. Ai niin, jos mä vittu. Mä oon yksi vittu, mä hukka. Ah just joo, ei ton minä tätä. Ei ton minä mitä. Mä kohta mennä boksa. Thank you.
Hey, don't miss. Non mi hit. Ma perché vai? Ma si è capito da uomo. Vuoi come la fita? Come andò? Torjua. Tää on ratko koko ajan torjua, mutta mitä nyt onkaan? Ei tätä voi näkään lyödä ollenkaan. Et pitää tulla paljon, mitä tarjua? Mitä tarjua, mitä muokkaa? Olkaa muokkaa, olkaa mennä, muokkaa, olkaa mennä siitä. Olkaa mennä siitä. Me, olkaa mennä siitä. Vittu on siitä. Huhhuh. Oh, matala, ikä. Ei jumalauta, ei tätä läpäätä. Turpaan tulee niin, että mä katkeen. Ei tuu mitään. Turpaan tulee. Ei mulla mitään kertaa päälle. Mä hävin tää peli kummiskin. Kotlaan minkä tulee, koska game over tänään. Ei tuu mitään. Joo. Tapa sitten, jos kyllä minä tekee. Sitten pohjaa saa tämän runkkari. Mä tänne ainakin kävelemään. Tipo jo. Olipa kestävä ukko.
Ma tu ne muovi. Cosa ha fatto tu la ferma? Tu l'ho fatto pure più. E io, ma qua andrà, io non ho fatto niente, qua andrà, qua non prima di contare problema con il mio macchino non ha perso. E sitte, no niin, mä kuolin just sen, nyt mä kuolin yhtä. Kohta kuollaan. No niin, toli siihen. Game over. Ei päästä läpi. Ei päästä ihan pelin läpi. Paska, enkä mä alussa enää aloita. Aina saatan sen varmaan saatettiin. Mitä ihan tähän, joo. Just joo, tää ei tule ollenkaan. Ei sit mä pelaan, kun teille käy lyö. Mä en pelaa, ei teille tule. Taas toimii lyönti. Ei se tule ollenkaan. Tää on musta rikki tää mua hajaa. Noni. Just. Nyt on kiva. Mä voin mennä vittu. Noni. Mennä sitten. Ei ollenkaan. Ollenkaan vittu ylös perkele. Nyt on jo tarkkitahoja. Rikketään. Mulla oli ihan rikki. Ei tää toimi. Ei lyö ollenkaan. Ei tää lyö. Tää ei vaan lyö. Tää on rikkitahoja. Nyt. Mä taas välillä ei ollenkaan. Tuo tuli. Mitä tää on paska? Ei tää yhtään mitään. Ohja rikki. Mulla ikki tää ohjaa. Kuinka? No jos. Mitä paskaa? Mitä paskaa? Okay.
Ai, joo, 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 joo,
よし。よし。よし。よし。エンベラビット。コツバタコツバタコツバタコツバタコツバタ。よし、エンベラビット。En pelaa tämmöstä paskaa. Toisaalta tämmöstä lastenpeliä. Tää on ihan lastenpeliä. En pelaa tämmöstä lastenpeliä. Tää on ihan perseestä. Ihan perseestä. Aivan perseestä. Tää oli ihan perseestä. No pitää tää. Vittu hiiri, ei toimi hiirikään ollenkaan. Vittu hiiri toimii ollenkaan taas. Vittu hiiri saatana. Vittu siitä. Ei toimii hiirikään ollenkaan enää saatana vittu perkele. Ei toimii hiirikään enää saatana. Yksi tää vitun kova. Ota siitä, potka päähän. Saatakka. Hakka loukasta. Tänä mä voitan. Tätä voitan ikinä. Otan. Turpa tulee nyt pätkä. Ei vitun runkkari, nyt vittu oikein. No niin mä sanoin. No ei sitten. Tätä
tá, só resolve. Toma, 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 toma. Oh shit. Come on, shit. Vamos lá. Bye. Mass free. Fight. Mitä hän tuli kun ne on Tää on tosi hyvä. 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 Tää on tosi hyvä.
competitive. Oh, it looks like Turpmāk vai tepat? Turpmāk vai tepat? Jo. Jo, ei jaksa enää tällaista, ei jaksa tätä. Aika tylös. Tuli turpa. Nyt ei enää jaksa. Kokeillaan tätä versioa. Battle Double Dragon. Battle Dragon Double Dragon. Tätä kokeillaan tätä kenekiksi versioa. Olisiko tämä helpompi? Voisi ottaa Jimmyllä. Voisi ottaa Jimmyllä. Jimmyllä mä kanssa koskaan kokeilla. No, tätä voisi olla kokeilla, mikä kertaa tätä voisi olla kokeilla. Sinne jää toi No miksi tää ampuu? Miksi ampuu tän takaa? Pakko ampuu. Mä sotutun. Ei sitten mä sotun. Voinko mennä muuta. Ohi meni. Just.
Tapi kalau tuan puan ketakar apa? Kalau tuan puan tapi sama betul tuan puan ketakar apa? Ah, just det där. Då har du autopassit. Autopassit. Tänker ni. Lidjak. Justis. Boom! Bye bye, bitch. Bye bye, birding. Vi kan veta om det. Jag måste vara nöjd. Jag kan veta om det. Jag kan veta om det. Asshole.
頑張れ。いけるパケットいくつ半分なの？はい、ビット。
Tam ich trochę zmieniłem, tam trochę zmieniłem. Mit der Dockst. Na, geht's ja bitte. Ja, geht's. Na, was haben wir von Frank Backen? Ja, geht's. Voy a buscar más. Voi vittu, onkin kevät. Mä olen mennyt tätä alusta asti. Ei vittu, tätä pitää olla vamma. Mä mielestäni pääsen tuonne päin, että mä mielestäni pääsen tuonne päin. Mä mielestäni pääsen tuonne melkein puolen kauden. Hit vittu, näin tuolla. Voin olla kotioksa. Thank you.
Ei tästä oo mitään. Ei jaksa enemmän. Mä saatan kun käydä vaan kiipki tuossa. Nyt ei tästä yhtään mitään. Mulla on kekeet ja hikiset. Nyt ei saa oikein pelaa.
めっちゃ悔しかった。ライブアップした。Vittu ei pysty pelaamaan. Käsit tuli saatanasti. Vittu mä en pelaa ollenkaan. Vittu mä en jaksa. Kun ei pysty, niin vittu kertoo onkin kipeä, kun mä panon nappalaa. Vittu mun käsi ihan vitun kipeä. Vittu nää sormet. Saatanahan. Helvetin käsiä. Nyt me vihataan mukaan. Mä heitän ne koko kaikkein kohta poikki. Tää ollenkaan nää mihyttään peliä enää vittu enää. Ei vaan pysty palaamaan, ei vaan pysty palaamaan.
tutto è stato nella vecchia. Non è capita per te. Ah, forse che ho trovato il fresco. Era che sì. Ah, forse tanto. E se tu vuoi, mi Perché non lo fa?
Ya. Ihan mielessä. Mitä järkeä? Mitä vittua? Minä mä tostakin vittu pääsen taas. Vittu sinne vaan. Ota hetki. Ja me suuri jutu äkkiä.
Ecco, io. Ecco, io. Ecco, io. Allora, tipo il cambio carino, motos. Ecco, io. Nämä on hulluja. Patki vähän patoja. No nyt vittu riittää jo hei. Riittää jo, tämä vähän nattikö. Loppu se mätkiminen. Nyt loppu se, nyt loppu se, kun loppu se, nyt loppu se, nyt loppu se. En mä saa osumaan olla, no ei sit se väki. Nyt mitä mun mulkaa. Voitko mennä vittuun siitä oikeastaan? Voitko mennä vittuun oikeastaan? Mene, mene kotiin. Go home. Mitäks kolkka vielä? Ihme äijä. Ole, sä tipot jo. Hehehehehehe. Meni mun ansaa mulkku. Mulkku meni mun ansaa. Mulkku meni mun ansaa. Mulukku meni mun ansaa, mulukku meni mun ansaa. Mulukku meni melkein mulukku mun ansaa. Ohna tyhmä. Ohna tyhmä. Tää katso monta mun kontinua on jäljellä täällä. 3. Joo, ei oo mitään hätää. Onhan mulla vielä jäljellä kontinua. Voi osuus millään. En mä osu millään osu, mun ei tuu lyöä kun vitun lyöä. En mä noin, en mä nousu noin, en mä nousu millään. Nyt vittu vittu ennen käy vittu päälle, kun ei myöskin vittu. Voitko mennä oikeesti? Voitko mennä muualle? Sinäkin sinä lyöt tätä. Onko olis pakko lyödä? Ah just joo, vittu toi on kova taakka. Oho, on pari runkkaria. Ei ole millään. Loppu se lyöminen. Satana keppijuuli. Mitä kiisi? Vittu mitä paskaa.
잠깐 한 번. 헤헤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 
cabo. Vamos, vamos, ya estamos, vamos. No. Tem tayar ka. Emma, what the hell? Emma, take care of the Fuck you! Asshole. Mitä on tapahtunut? Valo sammuu. The Garg. Chat tuli mun vastustajani. Vittu. What the fuck? Jätkä on tullut mun takaa, että lyödä. No. Tuo tuon näkyy himas. Kuta menee heilu? Kuka menee? Jätkä lyö hän oikeesti. Fuck you! Jätkä tulee jatkelle. Jätkä ole näin taas. Tuo just tätä kaveria. Tuo tuon takaa. Mistä kannalla? No oli näin. Ei vittu tuu mitään. Yes! Kato se läpi! Läpi! Jippika jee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 e
We'll be right back.
Para pum. Mitä mitä vaan vanhella vaan vanhella tätä saa vanhella nenä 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 aika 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 tätä saa vanhella nenä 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 nenä. Jaha. Nessis oli sentä 7 kenttä. Nessi versio. The end. Woohoo! I'm dead it. Läpi. Oh yeah. Niin se oli siis, se oli. Thank you.
hat.
身寄りない。
뭐 이게 좀 그런가? 이거 내가 또 나가서 봐. 너는 그만 해봐. 이렇게 됐다. 1비트다. 예, 1비트 왔으면 다 봤을까. 그냥 더 형이 더 비트, 더 비트, 더 비트, 더 비트, 더 비트, 더 비트. 헤헤, 넌다.
Mutta mun huutella puhutaanko virta, kun ne netistä, vaan muuten pakko lopettaa. Mulla loppuu meidän nettiin, mulla loppuu myös virta, kun ne netistä. Ah, vittu, mulla on pakko muuten lopettaa tähän. Mulla loppuu virta, niin mulla on ihan punainen toi virta, että lataukseen. Eli nyt kaikille oikein hyvää illan jatkoa ja nähdään. Mulla on pakko, että mulla loppuu tää virta tästä netistä. Mulla on pakko, että ne tässä on ihan punaisena. Mulla on pakko, että mulla on kaikille oikein hyvää iltaa ja yötä ja nähdään huomenna. Morjens.